Aikovatko minä lykkäältä, mitä teet työksesi? Mä suunnittelen asioita, muun muassa robotteja. En halua loukata sua mitenkään, mutta mua kehtoo tällainen robotin kanssa keskustelu kovin paljon. Miltä tämä on toistaiseksi tuntunut sinusta? Vähän erikoiselta ehkä senkin takia, että me ollaan tällaisessa tilassa, tällaisen liikkeen ikkunassa. Täällä on paljon ihmisiä katsoa. Tämän keskustelun kenties jollekin muualle? No, no ihmeessä johonkin, jossain rauhallisemmassa tilassa vois keskustellakin lisää, mutta kyllä tää on ihan mukavaa tälleenkin. Ja, älä ymmärrä mua väärin, mutta tää etäisyys esimerkiksi on ihan hyvä.